Tervehdys Sami, oot jälleen kerran tullut tänne Suomeen, tosi kiva nähdä. Miten pitkään sä täällä Suomessa oot? Nyt en ole enää kauan, muutaman viikon jo kerennyt tässä olla ja nyt rupeaa lähteä taas takas Monacoon päin ihan pari päivän päästä. Joo, tuliko se näitä SM-kisojen varten vai ihan muuten vaan pyörähtää? Ihan muuten vaan, ei tää ollut mitenkään pääsyä. Että ihan nyt kun säät on ollut kivat ja tähän aikaan vuodesta kiva olla täällä sitten ja nyt alkaa olla aika poistua sitten. Joo, sulla oli aika pikavisiitti toi turnaus, niin sano vähän, että miten sinne noin kävi? Mä en tiedä, mitä siinä niinku tapahtui. Mä en varmaan 5 kättä ei pelata tai jotain siinä 1,5 tunnin aikana, niin en mä niistä voittanut yhtäkään. Kaikki meni, pari kertaa oli rouvat ja niihin meni aika paljon chippejä ja niillä sitten tipuikin lopussa. Et jotenkin vaan katos. Joo, nyt on pakko kysyä noista isoista peleistä. Sä oot oman bloginkin kirjoittanut, että nyt on pakko siirtyä vähän pienempiin, että on ollut huono runi päällä. Niin, miltä se tuntuu lähteä suhteellisen pientä vetämään, mitä on tottunut? No en mä tiedä, olen nyt semmoista 25-50 tasoa pelannut silloin tällöin jo niin kuin pidemmän aikaa. Että ne on ihan ok koko siinä 25-50 omahat tiippi pöydät anteella, niin jos niitä pelaa useampaa pöytää, niin se on ihan ok kokosta, ei se niin pieneltä tunnu. Ja kumminkin emme nyt mitenkään täysin ole lopettanut isoja pelejä, että silloin kun on hyvät pelit, niin useinkin menee vetämään. Noista hyvistä pelistä tulee mieleen tämä uusi nimimerkki, tämä ruotsalainen Martones. Ja sä oot pelannut häntä vastaan, niin mitä mieltä hänestä on? Onko sulla yhtään mitään tietoa, kuka tämä sälli on? Mä en tiedä kuka se on, niin mä en itse asiassa ole muistaakseni kuin yhden kerran pelannut samaan aikaan. Et mun mielestä se ei ole Holdemissa ollut ikinä samaan aikaan ja nyt se tais kaikki jo hävitäkin, että voi olla, että se ei siellä enää pelaile, katsotaan saako se lisää rahaa tai uutta nousua. Musta tuntuu, että se yleensä menee just tolleen, että saa hyvät nousut muutaman miljoonan tosi lyhyessä ajassa ja sitten ne yhtä nopeasti meneekin kaikki ja siinä katoaa rahataju ja kaikki ja sitten rupeaa se pelikin olemaan semmoista roiskimista, vaan on sellainen fiilis, että ei voi hävitä yhtään pottia, kun on voittanut niin paljon ja rupeaa sulvoon menemään ja sitten se lopulta se taito ratkaisee ja ne vakkaripelaajat yleensä sitten saa kaikki näiltä uusilta. Sitten on pakko kysyä semmoinen, kun toi Dol Branson on omassa blogissa kirjoittanut jotain, että suomalaiset pelaajat tuli popisruumiin ja meno oli hurjaa ja ne vei Suomeen paljon rahaa. Mitä sä sanot tästä? Oliko se näin? Mä en itse asiassa tiedä. Mä olin pari kertaa samaan aikaan Doylin kanssa siellä, mutta siinä on 2 pöytää popisruumissa, kun pelasin toisessa pöydässä, että se on jotain muita suomalaisia tarkoittaa kuin mua, että mä en ainakaan samassa pöydässä pelannut. Että mut ei mitään, mä päästän sun menemään ja hyvää loppukisa jatkoa. Kiitos samoin.